tämä Norjan Venetsia on siltojen takana. Todella tuommoisen mahtava, kaareva silta, jossa on yleensä aika tavalla ihan nousuakin sinne, ja sinne mennään aina tällä tavalla punaisten valojen kautta. Se on yksisuuntainen aina kerrallaan sille, jolla palaa vihreä. Tässä ei todellakaan ole tilaa ohittaa. Ja kyllä täytyy sanoa ainakin, että minun on tehnyt suuren vaikutuksen nämä sillat. Todella erikoiset, mahtavat, mahtavissa maisemissa kaiken hyvän lisäksi tässä ajellaan. Joten kyllä tämä paikkana on katsomisen arvoisen paikka niille, jotka täällä Pohjois-Norjassa liikkuu. Suosittelen todella lämpimästi. Tuossa sivustalla on telineitä. En tiedä mitä ne ovat. Itselleni tuli mieleen, että jotain kalankuivaustelineitähän ne saattaisivat olla. Niitä on täällä useammassa eri paikassa. Ja kun tämä seutu nyt on kuitenkin varmasti elää kalastuksella ja turismilla, niin voisi hyvinkin olla, mutta kuten sanottu, ei harmainta aavistustakaan, mitä ne oikeasti ovat. Ja maisema on todella karun kaunista. Kun täällä nyt sitten jonkin verran myöskin tuota ruskaa on, niin sekin ehkä kaunistaa tätä seutua. Ja todella tuommoista kallioista nyt tulee auto vastaan. Katsotaanpas kuinka me mahdutaan toisistamme ohi. Juuri ja juuri. Onneksi ei mitään isompia autoja tule. Niiden kanssa saattaisi olla jo vähän ongelmaakin. Nyt on varmasti syytä hieman pysäyttää ja katsoa tuonne eteenpäin. Siellä tulee nimittäin seuraava silta.